Moikka! Terkut täältä hyvien vivojen vastaanotolta. Täällä taas pienen kevätloman jälkeen ja siitä oikeastaan halusinkin sanoa, että on niin tosi tärkeää, että me välillä muistetaan levätä, rentoutua, ottaa sitä omaa aikaa itselle. Vaikka se meidän mieli panisi hanttiin, sanoisi, että on ansainnut tai ei nyt ehdi tai oishan sun nyt noita tehtäviäkin tuossa listalla tai hommat hoitamatta, mitä sä nyt siitä lähdet lomailemaan, niin oikeasti se on vaan niin äärimmäisen tärkeää täyttää sitä omaa maljaa välillä, että siitä on taas mistä antaa. Ja niinhän feminiini toimii, että se kun antaa itselleen, vastaanottaa, sallii sitä hyvää, sitä kauneutta, iloa, elämän kivoja asioita, omaa aikaa, mukavaa tekemistä, mitä ikinä se onkin, mikä inspiroi ja tuo iloa ja hyvää mieltä, niin sit on taas mistä antaa. Sit kun se on kukkuroillaan se oma kuppi, niin sitten siitä on niin kuin ilolla ja hyvällä mielellä helppo antaa myös muille. Mut jostain syystä, kun tässä meidän yhteiskunnassa on niin vinksallaan tämä maskuliini-feminiini dynamiikka, niin helposti me niin kuin kielletään se itseltämme, me ei niin kuin sallita sitä meille. Me ajatellaan, että aina vaan pitäisi niin kuin saavuttaa ja saada aikaa ja tavoitteet ja tulosta ja sitten se oleminen, se pysähtyminen, se salliminen, se nautiskelu, ilo, niin se on semmoista niin kuin toisarvosta. Et ehkä sitten joskus kesällä, niin just se, että se ei niin kuin mene niin, ei me olla mitään koneita. Se on ihan hassu, että meidän pitää niin kuin muistuttaa itseämme siitä, että me ei ole mitään koneita, vaan meissä on se luonnollinen rytmi. Välillä me tehdään, saadaan aikaa, annetaan ja välillä me ollaan ja otetaan vastaan ja vaan niin kuin täytytään. Niin sit meillä on taas, sit se menee niin kuin luontaisesti, sit me ollaan siinä luonnollisessa flowssa, sit meillä on taas mitä antaa, että jos me vaan annetaan ja tehdään ja suoritetaan ja raadetaan, niin sittenhän me näännytään, sit meistä tulee tosi katkeria ja kitkeriä ja kiukkusia ja ihmetellään, että milloin se mun vuoro oikein tulee. Niin se oikeastaan se, mitä halusin sanoa, että salli oikeasti itsellesi niin paljon hyvää kuin ikinä vaan kehtaat. Vapaapäiviä, lomaa, vapaita, viikonloppuja, iltoja, kaikkia kivoja asioita, mistä vaan ikinä nautit, mitkä tekee sulle hyvää, niin se on kaikki niin kuin oikeasti kotiin päin. Oot sen ihan taatusti ansainnut. Hyvällä omatunnolla, hyvällä mielellä. Kyllä. Joo, ja mä oon täällä hei taas työn touhussa, eli jos tulkinta kutsuu, valmennus kutsuu, niin mä oon täällä nyt ihan intoa puhkuen valmiina aloittamaan uusien asiakkaiden kanssa, joko täällä toimitilassa, krunassa tai etänä, niin ota ihmeessä yhteyttä. Oot lämpimästi tervetullut. Hyviä vipoja sulle. Moi moi!